Hei, olen kirjailija Tatu Kokko ja luen sinulle nuorten kirjani Rob McCool ja Krimin jalokivi. Tällä kertaa lähtee toisen osan 4. luku, Kalmovaara. Ja tämän kerran vierailevana lukijana esiintyy Timi Leksikon. Ja aivan videon lopussa kuulet sitten Timin ajatuksia lukemisesta ja kirjoista. Luku 4. Kalmovaara. Hankia peittävä hento puuteri pöllähti, kun 4 nuorukaista ampaisi kohti Kalmovaaraa ja rusien lentoristeilijää. He olivat ottaneet sipaisut käärmet tervaa ennen lähtöä, ja vauhti oli sen mukainen. Kypärätutkat lukivat maastoa ja piirsivät etsimiin reittiä sitä mukaan, kun he etenivät. Leijulaudat mahdollistivat pitkätkin taipaleet erämaiden halki nopeasti ja huomaamattomasti. He olivat käyttäneet niitä koko ikänsä, kisailleet ja kokeilleet rajojaan niiden päällä temppuillen. Laudat olivat heille ruumiin luonnollinen jatke, siinä missä taistelukypärät, aseet ja muutkin varusteet. Niiden ainut huono puoli oli energiankulutus. Sitä ei sopinut tuhlata. Ja nyt Timi Leksikon, ole hyvä. Talvella aurinko vieraili vain muutaman tunnin ajan häivähdyksenä taivaan rannassa. Laajat erämaat ja vedet olivat jään ja lumen peitossa. Yöt olivat synkkiä ja pitkiä. Kuulaat kelit kipristeltiin pakkasessa, mutta toisinaan ilmanpaine helpotti ja saatiin nuoskaa. Silloin kosteasta lumesta saattoi muotoilla veistoksia, linnoja ja palloja. Noihin hetkiin liittyivät lämpimät muistot tavallisesti niin vakavista vanhemmista riehumassa heidän kanssaan, leikkimässä lumisotaa ja rakentamassa suuria lumiukkoja, jotka he saivat nujertaa maahan. Lapsena se oli ollut parasta riemun aikaa, mutta samalla myös harjoittelua tositoimia varten, sillä aina piti varautua siihen, että sankaritekojen aika koittaisi. Ja aina se oli koittanut, tavalla tai toisella. Tai sitten sitä oli lähdetty hakemaan, niin kuin nytkin. Ulkopuolisesta tarkkailijasta olisi näyttänyt siltä, kuin 4 kalpeaa aavetta olisi kiitänyt korven lumisissa laskoksissa. Niin kevyen vaivattomasti ja miltei täydessä hiljaisuudessa pojat liukuivat puiden välissä. Heidän metsästysviettinsä oli herännyt täyteen valppauteen ja innostus takoi rintaa ennen kokemattomalla tavalla, sillä tällä kertaa he eivät etsineet tavanomaista metsän riistaa, vaan aivan toisenlaista saalista. Lumi karisi oksilta ja jääpuikot kilahtelivat hankeen heidän suihkiessaan eteenpäin. He kiersivät avoimet järvenlahdet tarkoituksella, sillä rusien ja jopa skandien lentopurret saattaisivat saapua paikalle milloin tahansa. Silloin jäällä liikkuva joukko nähtäisiin helposti. Mutta ennen lentopursien tuloa heille saattaisi tarjoitua ainutlaatuinen tilaisuus kurkistaa sisälle oikeaan lentoristeilijään. Ehkä sieltä löytyisi jotakin rosvottavaa, ehkä jotain hyvinkin arvokasta, joka voisi muuttaa heidän koko elämänsä. Mutta kaikki sellainen oli pelkkää ylimääräistä hehkutusta. Jo pelkkä lentoristeilijällä käynti tai sen näkeminen läheltä saisi ikätoverit kateudesta vihreiksi, ja se, jos mikä, oli aina ylväs ja tavoittelemisen arvoinen päämäärä. Rob McCool nautti vauhdista täysin siemauksin. Mark viiletti kärjessä ja toisena pyyhälsi Apollo, joka toppuutteli Markkia, kun tämä innostui kiihdyttämään vauhtia liiaksi. Letkan viimeisenä tuli Filbur. Rob hymyili ajatellessaan veljessarjan hännän huippua, joka oli niin vilkas liikkeissään, ettei perässä tahtonut pysyä, ja niin arvaamaton käänteissään, että tuostakin ällistytti muut. Eikä Filbur pettänyt tälläkään kertaa, vaan livahti omille teilleen. Hän kiihdytti vauhtia ja suuntasi paikkaan, josta avautui jyrkkä kivirinne ennen syvää lumista kurua. Hän tiesi muiden laskeutuvan sinne turvallisempaa, hieman pidempää reittiä, painui kyyryyn laudallaan, lähestyi kallion kielikettä ja ponnisti. Kielekkeellä seissyt kuusentaimi karisti lumivaippansa laudan pienestä kosketuksesta. Wuu! Filbur huusi ja keri volttea ilmassa. Toiset kirosivat yllättävää hyökkäystä, joka tuiversi heidän ylitseen. Mark veti esiin pistoolin ja laukaisi, mutta sai viime hetkellä käännettyä tähtäyksen sen verran syrjään, etteivät luodit osuneet ylilentävään Filburiin.
Rob heittäytyi laudalta ja jäi makaamaan lumeen kivääri valmiina. Hänkin oli nähnyt heti, että kyseessä oli vallaton pikkuveli, eikä ollut laukaissut asettaan. Apollolle kävi huonommin. Hän ajautui päin katajapensasta ja lensi niskoilleen penkkaan. Lauta jäi leijumaan ilmaan yhä kiinni hänen jaloissaan. Jossakin toisessa tilanteessa hullunkurinen asento olisi herättänyt runsaasti hilpeyttä, mutta nyt se vain ärsytti. Mark ja Rob kaivoivat Apollon esiin, ja hetken kuluttua Filbur sai paeta hurjistuneita veljeään toden teolla. Kiitos, Timi. Rob puri huultaan pujotellessaan puita, kiviä ja pensaita. Etsimen reunassa välähteli kirpakoita viestejä, jotka kuvastivat hyvin heidän sanallista kyvykkyyttään. He nousivat hurjaa vauhtia ylös Kalmovaaren jyrkkää rinnettä ja pääsivät huiman ajojahdin päätteeksi risteilijän tasalle. Filbur luovutti ja tuupertui hankeen istumaan. Seurasi perinteiden sakin hivutus, mutta toisetkin olivat niin uupuneita, että jaksoivat vain kiskaista häneltä kypärän päästä ja hieroa lunta lumivalkoisiin hiuksiin. Piruako aina tölväilet? Etkö koskaan opi, manasi Mark tällätessään lunta Filburin päähän. Testasin, oletteko valppaita? Filbur naurahti ja pöllytti lunta Markkia kohti. Viiletitte kuin kiimaiset hirvet naaraan perässä, ihan sokeina. Mark väisti Filburin heittämän lumen. Kuopaisi itse kourallisen lisää ja heitti takaisin. Vähältä piti, etten täräyttänyt sinua taivaan tuuliin. Filbur toppasi lumen kädellään. Tositilanteessa olisit ollut pahasti myöhässä ja roikkuisit itse raatona männyn oksalla. Filbur on oikeassa, sanoi Apollo, vaikka häntä harmittikin päätyminen penkkaan. Meidän täytyy olla varovaisempia. Apollo ei ollut aivan yhtä taitava lautailija kuin veljensä. Hänen lahjakkuutensa oli älyllistä, etupäässä matemaattista. Urheilu ja temput kiinnostivat häntä vähemmän. Filbur ei pelannut reilua peliä, Mark narisi, vaan salasi itsensä tutkasta. Ei oikea vihollinen pääse sillä tavalla yllättämään. Olisimme voineet ennakoida todellisen vaaran. Unohdetaan koko juttu, Rob sanoi. Molemmat ovat omalla tavallaan oikeassa, mutta meillä on nyt parempaakin tekemistä. Rob nyökkäsi lähestyvän aluksen suuntaan. He keskittyivät lentoristeilijään, joka oli todella majesteettinen ilmestys. Se oli kuin suuri valtamerilaiva. Kansi oli laitojen suojassa. Komentosilta nousi niiden yläpuolelle. Sivuilla ja keulassa oli matalat tykkitornit, kannen alla lastiruuma ja majoitustiloja. Mastoissa ei pidetty purjeita. Vasta moottorien vioittuessa tai polttoaineen loppuessa vauhtia antaisi tuuli. Leijuntasäiliö vuotaa, Apollo huomautti, siksi se leijuu niin oudossa asennossa. Kuin todisteena Apollon sanoille, he näkivät aluksen peränurkassa valtavan reijän. Odotetaan, että se painuu vuorta vasten ja noustaan sitten kyytiin, murahti Mark. Ei sen kyytiin noin vain nousta, Apollo totesi, siinä on korkeat laidat. Komea lentoristeilijä ei ollut varsinainen taistelualus. Sitä käytettiin rauhanomaisia matkoja varten, ja sen suojana oli yleensä vain pieni sotilasosasto. Rakennetaan hyppyri, ehdotti Filbur innostuen omista sanoistaan. Tehdään rinteeseen kunnon nokka, otetaan vauhtia ja hypätään kyytiin. Kaskunet, vedä esiin katapulttiasi ja ammu itsesi laidan yli, Mark virnisti. Filbur sylkäisi niin, että räkä olisi osunut Markin kasvoihin, ellei tämä olisi väistänyt viime hetkellä. Ei mahdoton ajatus tuo hyppyri, Rob sanoi ja piteli Markkia, joka oli jo käymässä käsiksi pikkuveljeensä. Me osaamme hypätä ja jyrkästä rinteestä saa vauhdin pitkään ilmalentoon. Se voisi onnistua. Pistetään sitten töpinäksi, Mark huudahti. Kiersi Robin ja tömäytti ohi kulkiessaan Filburia olkapäähän niin, että tämä tuiskahti istualleen. Apollo, näytä mihin kohtaan hyppyri pitää rakentaa. Apollon päästä saattoi kuulla ratinan, kun hän laski kulmia, nopeuksia, matkoja ja kantavuuksia. Käärmeterva ja kypärän prismaprosessorit lisäsivät laskentatehoa. Muutamassa hetkessä hän oli selvillä hyppyrin muodosta, sijainnista ja suunnasta ja lähetti datan toisten kypäriin. Koordinaatit ja ohjeet ilmaantuivat etsimiin, jonka jälkeen he näkivät hyppyrin hologrammikuvion ankkuroituna maastoon juuri oikealle paikalleen. Tämän jälkeen rakentaminen tapahtui näppärästi suoraan kuvion päälle. Mark ja Apollo kaatoivat puita hehkuvilla miodogveitsillään, nopeuttaen työskentelyä huomattavasti. Rob ja Filbur rakensivat hyppyrin nokan katkotuista puista. Vauhdinottomäen
He raivasivat yhdessä. Ei mennyt pitkään, kun heillä oli valmiina karu, mutta täysin käyttökelpoinen lentomäki. Wilbur teki koehypyn lyhyellä vauhdilla ja leiskautti komeasti alempaan rinteeseen. Sitten he nousivat lähtöpaikalle ja jäivät odottamaan, että lentoristeilijä tulisi oikealle kohdalle. Kiitos kun kuuntelit tämän toisen osan 4. luvun. Ja seuraavaksi Timi Leksikon. Ole hyvä. Minun puolestani moi moi. Nuoruudesta tai lapsuudestani muistan sellaisen tarinan, joka liittyy kirjallisuuteen ja lukemiseen, että pienenä poikana, kun kirjaston käytäviä kotikylässäni kolusin ja sieltä käteeni tarttui Tarzan, viidakon sankari, joku Tarzanin kirja tai useampikin niistä. Ja muistan vaikuttuneeni Tarzanin tarinasta siinä määrin, että tammikuisella pakkasilla, kun äitini oli minua viemässä päivähoitoon, niin minäpä olin temperamenttisena poikana sanonut, että minä en tänään muuten laita mitään muuta päälleni kuin nämä leopardikuvioiset pikkuhousut, jotka Tarzan hengessä oli minulle jostain hankittu. Ja niillä sitten menin päivähoitoon ja siellä yksi jos toinenkin ihmetteli, että mitähän tuonkin pennun päässä taas riivaa, mutta en muista mitä mielessäni liikkui, mutta niin vahva oli Tarzanin samaistuminen, että pelkät kalsarit jalassa mentiin tammikuussa hoitoon ja ilmeisesti olen jostain saanut jotain vaatetta lisää päälleni, koska edelleen hengissä on, enkä ole paleltunut sillä reissulla, mutta tällainen muisto niin kuin ihan noista varhaisimmista lukemisista ja kirjallisuustarinoista mieleen juolahti. Pitäkää vaatteet päällänne.